Joskus se kärsivällisyys palkitaan. Morjesta kaikki ja tervetuloa. Vihdoin Resident Evil 4 remakein pariin. Niin älyttömän pitkän aikaa tuntui siltä, että tää peli on mahdoton. Että tämmöstä ei edes tule. Ja pitkän aikaa myöskin mä olin sitä mieltä, että ei tällaista tarvi. Ja jos objektiivisia ollaan, ei ois välttämättä tarvinnut. Resident Evil 4 on yksi mun ehdottomasti lempipeleistä, ehdottomasti top 5:ssä. Se on peli, mitä mä pelaan jatkuvasti, mietin jatkuvasti, refressa jatkuvasti. Se on ihan Half-Lifein kanssa yksi mun lemppareista ikinä. Kun tää Capcomin remake-aikakausi alkoi ja Resident Evil muutenkin palasi takas ruotuunsa, niin kun remake 2 tuli ja remake 3 tuli, niin mä mietin, että no hitto, jos Code Veronicasta tulisi seuraavaksi, se olisi hyvä. Resident 4 ei tarvi, mut sit niitä trailereita näkyy. Ja sitten pari viikkoa sitten ne julkaisi sen demon. Ja mä en oo ollut mistään pelistä näin saatanan innoissani pitkää aikaa. Tervetuloa kaikki ensimmäisen kerran läpi pelussa Resident Evil 4 remakeistä. Me pelataan PS5:llä. Mä hommasin tästä sen Collector's Editionin. Siitä tulee myöskin unboxingi. Mä kuvasin sen äskettäin, mutta nämä ensimmäiset osat varmaan tulee julki ennen sitä videota. Mä oon kattonut optionsit ja kaikki kuntoon, ja ainoa mitä mä tästä pelistä tiedän, on ne muutama traileri. Mä en oo julkaissut traileria kattonut, ja mä olen pelannut sitä demoa ihan hulluna. Sori, että demosta ei tullut video, se ei vaan onnistunut silloin, mutta se on hyvin lyhyt pätkä ihan pelin alusta, niin, ja hei, se oli ilmainen, jotkut teistä varmaan testasi sitä jo muutenkin, mutta no, nyt loppuu läpälässyllä. Mulla on tuore kuppi kahvia, niin tuore kuppi, että toi pannu ei oo edes valmis vielä niinku niiden loppujen kanssa tässä, niinku mä otin jo sitä välistä. Mulla tuli DLC-koodi mukana, millä sai myöskin alkuperäiset musiikit, mikä on vitun kiva lisä niinku uusille läpipeluille, uusia pukuja ja kaikkea sellaista. Täältä saa niinku Ashlyn puku ja Leonin puku ja muuta, mutta luonnollisesti me ei kosketa niin. Nyt, toivottavasti teilläkin, on puhelimet pois päältä. Ootte signannut ulos Discordista ja muuta. Ottakaa rauha. Ottakaa itsellenne aikaa, ottakaa kuppi kahvia tai teidän lempi juotava. Ja nyt lähdetään taas pitkästä aikaa Resident Evilin pariin. Nää on vaan siis ihan parasta, nää on mun lempiläpipeluja. Katsotaas. Standardi for players who have not played Resident Evil 4 2005. Ah, kyllähän minä sitä olen pelannut. Hardcore for players who have played Resident Evil 4. Stronger enemies and harder challenges. Higher prices for certain items. Totta kai me mennään hardcorella. Mä oon pelannut sitä kerran tai kaksi sitä alkuperäistä. Plus mehän mentiin Resi 3 ja Resi 8 hardcorella, joten hei, miksei. The expanded treasure map has been applied. You can now see the locations of hidden treasures on your map. Okei, no toi tuli myöskin siinä DLC-koodissa, mä en tiedä saaks tota pois päältä. Mutta, olkoot. Oho? Mitä? Okei, no me nähdään saman tien jotain uutta. No, toi tuskin oli... Se oli vähän epäselvä. Se tuskin oli Ashley. 30th, nimittäin tää tehtävä loppuu hyvin lyhyen, jos se oli Ashley. That night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky. Ja te, ketkä olette nyt tältä kanavalta kattonut Resident Evil 2 ja Resident Evil 3 remakeen läpipelut, niin tervetuloa tähän. Tarina jatkuu. Leonin tarina erityisesti. It has to. Ah, tää ikoninen cutscene. So tell me, Yankee, why did you come to this horrible place?
As close to nowhere that I've ever seen. Mä oon vaan töissä täällä. Let's just say, looking for someone. That someone must be very important, huh? The chief gave the orders himself. Help him, he said. I'm sure your boys didn't come all the way out here to roast marshmallows. Maybe he did. You have a strange sense of humor. I'm gonna let you in on a little secret. Just between us. A lot of people have gone missing around here. And it's been that way for a while now. No hyvä, että me ollaan tulossa sitten pimeällä yöllä tänne autolla. Should be just another day in the office, right? I mean, last week there was a search for some missing hikers. I'm sure you'll do your best to help me. Patikoijat ne vaan tuppaa katoamaan Resident Evil-maailmassa. Ensin Arklay Mountains, nyt Eurooppa kokonaisuudessa. Ai hitto. Tässä on tämmönen jännä niinku uutuuden viehätyksen ja nostalgian sekoitus. No autolla ei ainakaan pidemmälle mennä. Nature calls, huh? I'll be right back. Qué frío. ¿Te has bebido el bar entero? Tässä mä oon saanut semmosen viban, että ne oikeasti pitää. Jopa tää, että se tarjoo röökiä. Ne pitää niin paljon siitä vanhasta, mutta tekee sen vaan uudella tavalla. No, niinku remakein siis kuuluukin. Yksi asia, mistä oltiin superskeptisiä, oli se, että kun Resident Evil 3 remakeihän kyllä... Se sovelsi niinku joidenkin mielestä ihan liikaa. Ja olihan se peli paljon putkimaisempi kuin mikä se alkuperäinen oli. Porukka oli alussa tosi skeptisiä, kun ne kuulee, että nyt RE4 remake tulee, tai jos se tulee, että tekeekö sen sama tiimi kuin RE3. Ja kaiketi sen aloitti sama tiimi, mutta Capcom lopulta mietti, että hei, otetaan nämä jätkät veke täältä, ja pistetään tämä meidän ihan main tiimi tekemään tätä RE4 remakeä. Ja selvästikin se on ollut se oikea ratkaisu, koska tämä on vaan lupaava. He sure is taking his time. Did he fall in? Maybe you better go and take a look. Tu mikä hymy tuolla hei. Esim tää on nyt taas niinku vähän erilaista, mutta samanlaista. Mä koetan. Wouldn't want to get a parking ticket. Ne. Thanks for helping me. Jopa säilytti ton ja kanssa tää Leonin vähän tai noitten vähän epäystävällinen suhtautuminen Leoniin ja muuta. Mä koetan välttää olemasta liikaa sellainen, että oot se oli alkuperäispelissä näin ja nyt se on näin. Mutta mä yritän olla liikaa puhumatta vaan siitä, että ennen se oli näin, nyt se oli näin. Mutta se on vaan niin kiva nähdä, että ne oikeasti kunnioittaa sitä vanhaa. Onpas Leonilla puhtaat hiukset. Tai, niin, vai pitäisikö ne olla itse asiassa rasvaa, se tosi kiiltää noin älyttömän paljon. Itse asiassa tässä on, tässä on joku vaihtoehto tolle hiustyypille. Se on nimittäin täällä muistaakseni. Se on tää Hair Strands. Mä laitoin sen päälle, koska Leonin hiukset käyttäytyy vähän aidommin silloin, mutta ainakin tällä hetkellä näyttää siltä, että viime suihkusta on ainakin päivä tai kaksi. No ei se haittaa. Näyttää ne silti niinku paljon sellään niinku realistisemmalta ja elävämmältä kuin mitä remake kakkosessa. Okei, tää nyt on just se, mistä se demo alkaa. Eli mä nyt tiedän tästä 10-15 minuuttia, mitä tulee tapahtumaan, niin mä tiedän. Mut joo, ei huolta, se tuskin kovin paljon meitä haittaa. En nyt tietenkään yritä soveltaa tässä heti kaikkia mahdollisia pro-strategioita, mitä tuli kokeiltua sen demon aikana. Paitsi että toi poron raato näyttää kai niinku 5% paremmalta. Oh wow, ne on heti parantanut asioita. Mä kans niin ihastuin heti tähän tunnelmaan tässä, tää metsä on niin tällaista paksua ja muuta. Ja RE4:nkin siis tunnelma siinä heti alussa on loistava, mutta ne onnistu sitäkin parantelemaan. Koska mä niin paljon kuin mä alkuperäisesti tykkäinkin, siksi mäkin olin aluksi skeptinen, että voi hitto, voiko ne niin täydellistä peliä mukaan vielä parantaa. Mutta nyt kun tätä on pelannut, niin mä oon jo alkanut miettimään, että voiko ne jopa tehdä tästä paremman. Ota, nyt pitää varmistaa yksi juttu. Ei, täällä ei ole ilmestynyt mitään kerättävää. Se on varmaan aika samalla, että nämä itemeitten paikat kuin siinä demossa. Alkuperäisessä pelissä tämän talon molemmilla puolilla on rikottavat tynnyrit. Eikö vanha? Itse asiassa vaan vasemmalla. Vai oliko jopa oikealla?
Oota hetki, pitää mennä pelaa alkuperäinen selvästikin. Anyone home? Jaha, no täällä ei selvästikään siisteys ole ollut mikään prioriteetti. Myöskin myrskylyhty jätetty vaan yksin tohon puupöydälle, jos on puula. No sentä siinä on kivi seinä, mutta juman kautta tää mesta syttyy tulee 5 sekunnissa, jos vähänkin lentää kipinöitä johonkin. Crew Charm, Judgment is Nigh. Mitä siinä lukee? Se acerca el Luisio. Mä en espanjasta osaa, en niinku yhtään. Como esta taitaa olla, hyvää päivää. Ja gracias on kiitos. Ja that's about it. Siinä missä meillä Suomessa englanti on semmonen perus niinku pakko-opintoinen juttu koulussa, niin Amerikassa taitaa olla espanja. Jos en oo väärin ymmärtänyt. Siinä meidän isäntä on. Ei yhtään kriipi tai mitä. No sentään se ei kiroile meille saman tien. Itseasiassa vähän turhankin etäinen isäntä. Ja Leon osaa nyt espanjaa. Ei tulla vaan englanniksi kysymään paikallisilta, että hei, missä on nää, auta mua, saatana. Ai, miksi et ymmärrä englantia? Opettelisit, saatana. American cop. Tai special agent. No siinä on just se, joka lähti kuselle. Se kävi nopeasti. Ei edes pyytänyt sitä jähmettymään. Freeze! Joo, touhu on menossa vihko. Leonista huokuu heti läpi semmonen, niinku, että se on paljon valmiimpi ja pätevämpi ja justiinsa toi, miten se piteli asetta. Se oli heti puukko esillä. Selvästikin on harjoitellut sen käyttöä. Se näkyikin siinä flashbackissa. Tuntuu, että muutenkin tähän Leoniin syvennytään pikkasen enemmän tässä remakeissä, koska kyllä R4:ssä niinku, siinä alussa saatiin tietää, ja sitten kun se juttelee Luikselle, niin se pikkasen kertoo vaan sitä taustaansa. Mutta siihen ei silleen syvennytä. Leon kuitenkin on siinä paljon niin kuin pimeämmän olonen, tai vähän semmoinen totisempi hahmo kuin mikä se oli alkuperäisessä RE2. Ja nyt tässä huokuu se sama ero. Siinä RE2 remakeissä Leon on tosi semmoinen go get him! Ja niin kuin, hyvä asenne ja niin edespäin. Niin tästä nyt heti näkyy tämmöinen vakavuus ja että se on vaivannut sitä, niin kuin se jopa sanoi siinä cutscenessa. Ja siis miksi se ei jättäisi arpia, niin kuin herran jestas. Siltikin alkuperäisen R4:n Leonia sanottiin angstileoniksi, mutta sitä se ei kyllä ollut. Se oli vaan niinku... Oh shit. Kurkku viiletty auki. I read you. What's your situation? Ihan niinku me oltaisiin astuttu johonkin ansaan. Tai sitten meillä on vaan helvetin huono tuuri. Joku siellä? No fucking way. Freeze! Acid freeze! Okei! Okay. Oh Jesus, toi tekee damage. Okei, okay, mä vaan juoksen ohi nyt. Ai ai ai, pelkästä grabista ja yli puolet HP:stä. Pitää muistaa, me pelataan hardcorella. Nää kontrollit sentään on jotenkin tutut, kun sitä demoa on tullut pelattua. Okei, jo siellä on lisää. Ei jäädä tappele. No, tämä ei ole demotaktiikoiden soveltamista. Mä en vaan halua tuhlata mun ammua tai sille. Niitä oli vaan 8. Nyt olisi se aika, kun hypätään ikkunasta ihan helvetin kovalla vauhdilla alas, ja ei edes loukata itteemme. Toi on Ashley. Sillä oli kyllä eri Bruce, takki. This is Gondor 1. Siinä alkunäytös. President's daughter, baby eagle. It's likely she's in this village.
Our intel was correct then. Well done. Need a location on a nearby lake. She may have been taken there. Copy that. Del Lago. Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are... Gotta go. Talk later. I'll let myself out. Näille taitaa riittää se, että oot vaan ulkopuolinen ja sen jälkeen sä päädyt pöytään. Tai, no, roikkumaan johonkin. Takaisin ei oo kuitenkaan menemistä. No joo, mä en saa mennä tonne. Hei hei. Okei, head for the lake. Joo, saman tien vaan suoraan Del Lagon luokse, eihän siinä. Tää silta, sovitettu alkuperäisesti. Tuolta tietenkään ei ole ne kolme Hermannia istumassa piknikillä ja sitten ne suivaantuu sitä, kun Leon sattuu paikalle. Joo, kattokaas harakka. Te ketkä ootte RE4:sta pelannut, tiedätte mitä nyt tulee tehdä. Nää mokomat nimittäin, neillä on todella kova ruokahalu. Nää syö ruutia. Ja toi ruuti onkin uusi juttu RE4:seen. Ammokraftaaminen nimittäin on tuotu tähän. Se mikä alunperin oli RE3:sen juttu. Mikä on nyt sitten tuotu näihin remakeihin. Ihan hyvä, että se tuli tässäkin takas. Ja siinä meillä on vanha kunnon save-masiina. Me ollaan isoja poikia, kun me pelataan hardcorella, mutta me ei olla niin isoja poikia, ettenkö mä uskalta seivata jatkuvasti. Tai viittis. Oh, kuunnelkaa tätä musaa. Hetkinen, Storage? Oo, okei, nämä oli DLC-aseita. Niin paljon kuin mä tämän haluaisinkin ottaa, niin koska se on DLC-ase, niin mä en ota sitä tälle ekalle kierrokselle mukaan. Mutta siis jumankota vipuhaulikkoa, niinku holy shit! Vai hetkinen, nähtäisikö me sen... Me varmaan... Customize case. Ota charmeja. Attaché case silver. Increase drop rate for handgun ammo. Siis sä voit vaihtaa sun... keissiä. Aha! No tähän antaa... Eiku venaa, niin onks tää nyt se mikä meillä on... Niin tää on se mikä meillä on käytössä. Elikkä handgun ammo putoaa tällä hetkellä enemmän kuin normaalisti. Ja tässä meillä on save-ruutu sitten. Jaa, tosta mä en tiennytkään. Tsekataas äkkiä tota, että mitä tää vipuhaulikko sanoo niinku näissä stateissa. Poveri 5.4. Siinä on kyllä vaan 2 kutia. Siis tää on niin syntisen hienon näkönen. Mutta mä en ihan tiedä, haluanko mä ekalle runille ottaa DLC-pyssyä mukaan. En halua, siinä itse on suora vastaus. Pahoittelen. Näin se nyt vaan menee. Jääkö se toisille kierroksille sitten? Joo, vedetään se save tähän vielä. Ah, tää musiikki. Niin kuin remiksattu se vanha. Toi tuttu, ihan muutaman nuotin pianopimputus. Juman kautta. Mitä mä oon pelannut Resident Evil 4 varmaan 12-vuotiaasta tai 13-vuotiaasta asti tai jotain. Ja toi biisi, siitä lähtee kun sen ekan kerran kuuli. Se ei ole lähtenyt pois. Oh no, not the hacking doggerino pupperino. Kun porukka näki tän niissä trailereissa, että tää koira on kuollut, en usko. Kyllä se varmaan jossain vielä on. Ehkä joku koira meitä varmasti jossain vaiheessa auttaa, se on saletti. Jos ne säilyttää sen, että se tyyppi tarjoaa röökiä Leonille ja se kieltäytyy, niin kyllä se hemmetin koirakin on pakko täällä olla. Ikoninen röökikohta, ikoninen koirakohta. Kaikki on säilytetty. Jopa tässä kohtaa on karhurauta, tosin se on kiinni. Tää muistuttaa sitä kohtaa alkuperäisestä, missä on ne tripwiret siinä alussa siinä metässä. Kattokaa nyt, mä puhun taas siitä, että tää on niinku se. Tietenkin kyseessä on remake, joten... Mä koetan filtteröidä sen pois. Aiesta! Okei, siinä oli yksi siisti uusi mekaniikka, eli tässä pystyy parryymään puukolla. Joko sä voit tehdä tommosen imperfect... tämäkin alkaa. Joo. Okei, niin. Kun sä vedät puukon esille, sulla on pien window, missä sä voit tehdä parryn. Elikkä jos, niinku tossa, kun toi talikko oli tulossa, mä vedin sen liian aikaisin esille, niin se parry oli semmonen surkea parry, elikkä Leon lensi taaksepäin, se silti pysäytti sen vihollisen. Mutta tälle tyypille me tehtiin perfect parry, silloin sä pystyt potkaisemaan saman tien. Mutta toi tyyppi jäi maahan sätkimään. Mikäli se pääsee nousemaan siitä ylös, niin se on voimakkaampi.
Vähän niinku Lite Crimsonheadi. Tässä on karhurauta jossain. Ne ei tee damagea, kun niihin astuu. Ainakaan standardilla ei tee. Hitto nää Leonin hiukset. Kylläpäs noi kiiltä. En mä muista, että ne on tossa demossa kiiltänyt näin paljon. Okay, get in here, bitch! Alkuperäispelissä tässä on kans tyyppi. Nice. Toi rusahdus, mikä kuuluu melettäessä, meinaa, että se vihollinen kuoli. Tosin se ei estä sitä, etteikö se voisi alkaa sätkimään. No, tässä on ihan hyvin selvästikin prepattu, kun ollaan pelattu se, on pelannut sen demon 15 000 miljoonaa kertaa läpi. Toisaalta tässä on enää about 10 minuuttia, mitä mä tiedän, ja sen jälkeen niin kuin mestat muuttuu. Okei, tuo kilto on oikeasti vähän härön näköistä. Mun pitäisi varmaan... Ei, ku venaa! Just, mä muistin just jotain. Hold up. Okei, mä kävin vaihtamassa ton resoluutiotilan päälle, että me saadaan pikkasen tarkempaa kuvaa. En tietenkään nyt tiedä, kuinka paljon se YouTubessa vaikuttaa. Mä myöskin testasin sitä toista hiusmodea, mutta se jos joku vasta rasvaselta näyttääkin. Eli nyt vaan leikitään, että Leon on lakannut hiuksessa todella, todella paksusti. Nää näyttää silti paljon, paljon paremmalta, ne käyttäytyy paljon realistisemmin. Halusin vaan sen varmistaa. Ainakin siis demon perusteella niin tämä resoluutiotila pyörii yllättävän hyvin. Se ei ole ihan niin rock solid smooth 60 fps kuin mikä se performance mode on, mutta silti ihan tarpeeksi. Mutta jos tässä myöhemmin tulee sitten kohtia, mitkä alkaa selvästikin tökkimään, niin mä vaihan sen kyllä takas. Ja siellä meidän silmälasipäinen kuski onkin. Alkuperäisessä, kun me tullaan paikalle, niin se on kuitenkin kuollut jo. Meidän ei tarvi nähdä, kun raukkaparkka huutaa. Ja näette, ne teki tästäkin interaktiivisen kohan. Okei, me pelataan hardcorella, joten meidän pitää myöskin ajatella hardcoresti. Tästä tulee nimittäin kohta. Tässä tulee tukalat paikat. Mene sinä, mummeli, muualle. Tämän kohan mä vielä uskoisin osaavani mennä ihan hyvin. Terve! Oo, ja muuten varmaan tarkkasilmäisimmät huomas. Tuolla puukolla on tuommoinen jännä palkki tuolla oikeassa alakulmassa. Se on meidän puukon kunto. Aina kun me käytetään puukkoa, riippuen mitä sillä tekee, se hiljalleen kuluttaa sitä, kunnes lopulta se hajoaa. Sä käytät sitä kaikista eniten, jos sä puukotat tyyppiä meleityksen jälkeen. Se tekee ihan saatanasti damagea, mutta se myös satuttaa sitä puukkoa todella paljon, ja sen kanssa pitää olla fiksu. Myöskin parryyminen pikkusen kuluttaa sitä hyvin vähän, mutta kuluttaa kuitenkin. Sitten kun se menee poikki, niin pitää keksiä tapa korjata se. Okei, ootas, täältä tulee... Se kestää säätä. No niin, Martta mummo, tulehan nyt sieltä. Mä haluun Solid Snake sneakkaa sinne. Just noin, hyvä, joo. Näin. Landethan on yleensä hyvinkin vajaakatseista väkeä. Landet, joo, puhuu ex-heinulalai. Nyt mä oon lahtelainen, niin mä voin alkaa haukkuu kaikkia, ketkä asuu lähellä puita. Mennään tänne. Rikottavissa laatikoissa nykyään on tommonen iso, koominen, keltainen spray-juttu. Alkuperäisessä pelissä sitä ei ihan tarvinnut siitä. Siitä tuli pien keskustelu netissä. Toisaalta mä ymmärrän sen, kun pelimaailmat tulee koko ajan niinku yksityiskohtaisemmaksi. No, niin... Sun pitää ehkä jollakin selkeillä tavoilla merkata näitä, mutta mun mielestä tää on ehkä se kaikista laiskintava tehdä se. Sä pystyisit tekemään niistä että sä huomaat ne laatikot ilman, että niissä on valtava tommonen spreijattu X, että tämän voi rikkoa, tota tossa ei. Ihan joku tietty sävy tai tietty laatikkotyyppi se voisi olla. Mutta noi on pikkujuttuja, se ei ole mikään... Oikea kritiikki. Pelithän on täynnä nykyään että jos sä voit valtata jonkun seinän yli, niin siinä on joku keltainen viiva tai jotain. Kallisto Protocol teki sitä. Sentään ne kuolee tuohon puukotukseen suoraan, että ne ei vaan mene siihen samaan tilaan kuin se ensimmäinen äijä, että joo, pää on ihan vinossa ja silti juostaa päin. Osuu mora just oikeaan paikkaan. Siinä on kaivu, mutta kansi on kiinni. Demossa pystyi tekemään semmoisen kikan, millä nämä kannet sai auki ja siellä oli ylläri siellä sisällä.
Okei, siellä meillä on joku. Selvä, on aika pistää hulinaksi. Hey yo! Fuckers! Wake the fuck up! Hups! Näin! Kyykkynappi, uusi juttu! Minne sä oot menos? Hei! Okei, mä menen sisään. Se ei ollut liki. Okei, nyt napataan. Hyvä, granaatti. Se tulee tarpeeseen. Tosta toi rikki. Ai, oh, shit, hello. Perkele, päästä. Todella röyhkeetä. Hitto, kun ei mene melee-tila. Se meleetys myöskään ei ole samanlainen, niin kuin pääset vankilasta ilmaiseksi kortti, kuin mikä se alun perin oli. Tässä ei ole läheskään niin paljon IC-freimejä. Ja rääkkiä täällä tornissa. Täällä on ammuksia. Alkuperäisessä se oli. Siinä oli hervi. Hello! Sorry! Sitten mennään tänne. Tästä ei seuraa mitään pahaa vai mitä? Täällä me ollaan turvassa. Sieltä tulee tikkaiden kanssa. Ja toi on pahempi kuin tikkaat. Joo, hei, tää on yksityistilaisuus. Jos et millään vittis kurkkii ikkunasta, mä olin just suihkuun menossa. No ei saatana. Nää kaksi tynnyriä oli tässä alkuperäisessäkin. Okei, hyvä. Lisää first aid spreitä. Nää ei saatana viivytty. Oh, okei, joku tuli sisään, mutta kai täällä haissa lähti saman tien ulos. Toinen naatti, hyvä. Okei, se yksi tuli sisään. Haulikon kuteja. Very nice. Hei, mene! Oisit vittu pysynyt vaan siellä. No. Hei, Lucio. Oh shit! Tsem. Mitä jos... Hei! Jos... Oh, hyvä. Ei, vittu, nää reagoi nopeesti. Okei, hyvä. Nyt. Ette tule siitä. Ohi meni. Noni, päästään tosta iästä ero. Se antaa meille vähän luuttia. Alkuperäisessä antaa meille timantti. Rubiinin itse asiassa. Hei. Vittu. Okei, nyt ei oo aika. Okei, siinä meni puukko. Se on nyt gone. Me ei voida torjua enää mitään. Ei, meillä on flashbangi. Näin, siinä! Nyt! Viittisikö sä millään? Come on! Hei! Jos tänään! Okei, se taisi riittää. Irti! Se ei riittänyt! Oh fuck! Oh shit! Tässä ei ole niin hirveästi aikaa. Mä kyllä mieluusti haluaisin ton hengiltä. Lehmä! Tuu Jeesa! Juokse sinne! Teilaa se! Voi hitto, siinä on kunnon teräs, mummo. Okei, missä se... Moottorisahamies. Siin se on! Verse! Oi! Okei, no hei, sentään nähdään tää kohta. Tääkin on nimittäin semmonen pien... twisti. Yks kuti, riitä! Au! Vittu! Hei! Te kohtelette mua niinku mä olisin tekemässä jotain pahaa täällä. Se kuoli. Juman kautta mä sain sen. Hyvä, nyt kaikki loput on ekstra. Oi! Ei helvetti! Ja Twitterissä joku kehtas väittää, että nää mukaan ei oo aggressiivisia! Okei, mä mietin, että se olisi niinku swingannu sillä. Takas ylös. Ei mulla koskaan noin isoa laumaa ollut niitä ympärillä. No, en mä kyllä ehkä noin uhkarohkeasti pelannut montaa kertaa demossa. Tai ainakaan säilynyt hengissä siitä. Noniin, lälläs lää! Hei! Fuck you! Oi vittu.
niin, ei oo puukkoa. Leon ei osaa, se ei oppinut tallomaan nimittäin vielä. Se on selvästikään tavannut Chrisiä vielä. Et tule tänne! Mene helvettiin siitä, vanhus. Oi, nyt kello soi. Ja kattokaa, nää ihan reaaliajassa pysähtyy. Toi on niin siisti touchi, että ne vaan lopettaa, että se cutscene ei edes ala saman tien. Nyt tästä eteenpäin kaikki on uutta, niin kuin tämän remakein suhteen. Totta kai mulla on odotukset, että mitä voisi tapahtua seuraavaksi, mutta nyt on taas aika silleen, että tää peli yllättää. Sadler. Leonkin on tullut, mitä vittua? Bileet oli just hyväs vauhis. Valomerkki tai kello. Noi kyläläisetkin on niin siistin näköisiä. Ja totta kai ne on, koska ne on nyt saanut enemmän variaatioa niihin. Ja enemmän yksityiskohtaa. Ne on niinku vielä uskottavampia ja hulluman näköisiä. Where's everyone going? Bingo? Poliisi parka. Resident Evil 4. Tästä se lähtee. Tähän se demo aina päättyi. Mä oon siis niinku tärissy. En oo pysynyt nahoissani tän pelin suhteen, kun se fucking demo aina vaan loppuu. Mutta nyt meillä on aikaa luutata tämmöstä kaikessa rauhassa.